Sillä tavalla, että nyt päästään Ilomantsille sitten eteenpäin, niin näin jatketaan. Olkaa hyvä. Meillä on marssijärjestys semmoinen, että ensimmäiseksi kysymys-vastaussysteemillä selvitämme, mitä Marko ajattelee tästä Meitse ry:stä. Ja minä kerron sitten lopuksi puhevammaisen tulkkauspalvelusta hyvin lyhyesti. Aloitetaan. No niin. Onko tämä Meitse-yhdistys ry tärkeä sinulle ja millä tavalla? Aina mun korkealla maita, alankin viikolla, kähkoon, minä olen On. Olen kuulunut Pohjois-Karjalan Meitse-alajaoksen 5 vuotta ja se on ollut mukavaa. Minä olen uusi varapuheenjohtaja. Miten tämä yhdistys on helpottanut sinun elämääsi? Se on auttanut ymmärtämään kehitysvammaisille kuuluvia oikeuksia ja lakiasioita. Millaisia asioita se hoitaa? Meidän on, että mammakka on hyvä. Meitse hoitaa kehitysvammaisten oikeuksiin ja hyvään elämään liittyviä asioita. Onko tästä yhdistyksestä sinulle hyötyä? On. Se auttaa minua ymmärtämään oikeuksiani yhteiskunnan jäsenenä. Sen kautta olen saanut muun muassa toimia kokemuspuhujana. Missä kokoonnutte? Alajaokset kokoontuvat omilla paikkakunnillaan, kuten Pohjois-Karjalan alajaos Joensuussa, ja yleinen kokous pidetään vuosittain Tampereella. Millaisia tapahtumia se järjestää? Se järjestää muun muassa vuosittain valtakunnalliset alajaospäivät. Yhdistys järjestää myös seminaareja, kuten Kohti täyttä elämää. Ja sitten vielä viimeinen kysymys. Mitä vielä haluaisit sanoa kuulijoille? Yhdistyksen kuuluminen on antanut minulle itseluottamusta ja varmuutta asioiden hoitamisessa sekä lisännyt yhteisöllisyyttä elämässäni. Kiitos Marko. Sitten vielä tästä